Kæru vinir í Finnlandi. Hyvät suomalaiset ystävät. Meidän islantilaisten puolesta välitänteille sydämelliset onnittelumme suuren juhlavuotenne jotosta. Välillemme vallitsevat vahvat ystävyyssiteet ja toisenaan on sannuttu meidän islantilaisten ja suomalaisten muistuttavan toisiamme. Me pidämme kyseistä vertausta kunnianna, sillä teiltä on paljon oppittavaa. Olette rakentaneet tasa-arvoisen, vapaan ja edistuksellisen yhteiskunnan ja näin luoneet vahvan pojan tulevaisuudelle. Sisu, sauna ja Sibelius, kansanne sanonta kulkot itsenäisesti sai Suomessa sauravatkin 100 vuotta. Vielä kerran paljon onnea.